Veikka oikein helppo ylös, 151. Oikein loiva alas 8. Oikein eri ylös 3. Vasen loiva 6. Oikein täys 5. Vasen helppo ylös 120. Vasen K alku loiva 5. Lyhyt vasen loiva 110. Nyppy lyhyt vasen M 9. Nyppy vasen eri jatkaa 2. Lyhyt vasen 3 oikee eri 241. Oikee eri 160. Vasen M yli jatkaa vasen eri 7. Oikee hidas takaristeys 3. Oikee täys 5. Nyt oikein loiva alas ja vasen eri ylös 8. Nyppy 5 oikee M 3. Vasen M pyöree 4. Oikee helppo yli 150. Oikee eri yli putoo 3. Vasen loiva ylös. Ja oikee loiva 110. Oikee täys 4. Nyppy vasen laita 2. Oikee täys 5. Vasen eri 4. Nyppy 2 oikee eri 3. Pitkä nyppy vasemmalta oikeelle 6. Ja vasen hidas risteys takaa 5. Pikkunyppy 9. Pikkunyppy, pirun pitkä oikee K, alku loiva, kirraa, 2 ja vasen täys. Yli 8. Vasen täys, 131. Pikkunyppy oikee täys. 140. Vasen täys 8. Vasen täys 8. Pitkä nyppy 191. Nyppy vasen täys 170. Vasen helppo yli pitkän. Tuolta vasen helppo yli pitkän. Huomio, nyppy oikee loiva. Jatkuu 3 oikee K yli. VC 2. Vasen helppo 4. Vasen helppo yli 4, oikee täys 3. Nyppy oikee 9, oikee M. 4, nyppy 1, vasen hidas takaristeys 3. Oikee helppo 8. Nyppy 1, vasen K 110. Yli alussa ja puu oikee täys yli 2, 181. Pitkä nyppy, vasen tiukka 2, oikee nopee. Vasen tiukka 2, oikee nopee. 6. Oikee K 100. Pitkä oikee täys jatku nyppy 3, lyhyt vasen helppo. 190. Oikee M 7. Vasen tiukka 2. Pitkä oikee eri 3. Vasen helppo 4. Oikee helppo 120. Nyppy 2, vasen helppo, 190. Oikee K, 4. Oikee tiukka risteys, eli oikee K, 4. Oikee tiukka risteys, 3. Pikkunyppy 4, vasen täys.
6. Oikee täys 8. Vasen täys jatkaa nyppy 3, vasen loiva yli 8. Yli 7, nyt oikee helppo 8. Pitkä vasen M. Ja kaukana pitkä vasen M. 5. Pitkä oikee M 8. Vasen jatkaa pitkä nyppy oikee eri pyöree. 6. Pikku nyppy vasen helppo. 3. Nyppy oikee täys. 7. Vasen täys 130. Oikee eri. 5. Vasen täys 3, oikee täys 4. Täältä oikee eri. 4. Nyppy 2, vasen helppo 3. Vasen loiva. Jatkaa. Nyppy oikee täys 6. Vasen täys 5. Vasen loiva yli 4. Lyhyt. Oikee täys 3. Pitkosen helppo yli. Lopussa pikkusumppu. 2. Oikee M. Yli alussa 3. Lyhyt oikee loiva 8. Vasen eri ylös. Jatkaa. Vasen täys 9 alas. 140. Nyppy 8. Nyppy pitkä vasen täys 7. Pitkä nyppy jatkuu rytky. 8. Pitkä oikee helppo yli 3. Vasen eri 3. Nyppy 3. Oikee täys 8. Oikee helppo yli 100. Nyppy 2. Vasen eri 9. Oikee loiva yli pikkusumppu 4. Vasen helppo yli 7. Oikee eri yli ylös 3. Vasen eri ylös maali 7. Oikee helppo.